Huomenta KKTV. Kello on 8 aamulla ja tässä ollaan heräilty. Laitetaan kohta aamupalaa, vähän puuroa ja pojatkin on jo hereillä, niin ne ruokitaan totta kai ensin. Ja rakas tyttöystävähän on laittanut jo hienosti hedelmät ja rahkat tähän valmiiksi. No, pojat, mitäs teillä on ohjelmassa tänään? Aina silloin tällöin tulee ulkona käytyä syömässä ja tässä reilun vuoden aikana on löytynyt kyllä Kouvolan ykkösruokamesta, että täällä saa vaikka mitä. Moi! Moi! Morjes! Pistä normisetti. Selvä homma. Hyvä. Ja kierreperuna. Yksi. Ja vegekombo. Noin. Ja tosta salat alkupalaksi ja pääruokkaan. Noin alkaa. Hyvä ruoka. Kiitos. Tätä olet jaksaa. Hyvä. Kiitos. No niin, nyt on syöty ja mahat on täynnä. On iltareenin aika. Kuntoa pitää pitää yllä talvellakin. No niin, kello alkaa olemaan sen verran, että on nukkumaanmenoaika. Tapana ottaa yleensä kissa kainaloon ja käpertyä peiton alle. Ja huomenna erilaisen kissan kimppuun.